Silloin kun mä aloitan uutta pukusuunnitteluprojektia, niin mulla se suurin inspiraatio yleensä lähtee sieltä lähtökohdasta, sieltä tekstistä tai sieltä musiikista, sieltä libretosta ja Puccinin Sor Angelicassa ja Mascagnin Lamico Fritzissä oli molemmissa semmoisia luontokasvielementtejä ja ne oli mulle sellainen yksi iso inspiraation lähde, josta sitten eteni isompaan visuaaliseen tunnelmaan. Mulla oikeastaan niitä normaaleja työpäiviä on kahdenlaisia. On niitä, jotka on siinä ennakkosuunnitteluprosessissa, jotka aika paljon koostuu siitä, että itsenäisesti työstää eteenpäin niitä suunnitelmia ja sitten palaverataan jonkun verran, vähän projektista riippuen. Ja sitten on niitä harjoituspäiviä, kun esitystä harjoitellaan ja kun sitten mä oon siellä myös paikalla katsomassa, että miten ne harjoitukset menee eteenpäin ja kuinka se ennakkosuunnittelu toimii siinä, mihin suuntaan se esitys on menossa ja pitääkö jotain mahdollisesti muokata. Ja siellä sitten ohessa edistetään sitä niiden pukujen valmistumista. Tämä korona-aika on tietenkin rajoittanut jonkun verran sitä tekemistä, mutta olosuhteisiin on sopeuduttu sillä tavalla, että enemmän etäpalavereja ja vähemmän läsnäoloa, mutta kuitenkin sitten siellä, kun harjoitellaan live-esitystä, niin harjoitukset tapahtuu livenä ja niitä myös seuraa siellä paikan päällä. Kaikilla vaan on maskit päällä, niin ei oikein näe sitten niitä loppuviimeksi niitä pikku yksityiskohtia kaikista hahmoista ennen kuin vasta ihan lopussa. Mä seuraan ehkä oma alaani enemmän yksittäisten teosten kautta, en niinkään henkilöityneiden kollegojen tai tähtien kautta. Että mulle se on aina kiinnostavaa se, että millainen se kokonaisuus on ja miten se puvustus istuu siihen kokonaisuuteen ja millaisia asioita se saa sieltä esityksestä esille. Ja paljon hienoja juttuja näkee myös ihan Instagramissa, että se on yksi sellainen väline, mitä mä nykyään käytän siihen, että seuraan omaa alaani. Sor Angelicassa ja Lamico Fritzissä on molemmissa hyvin pelkistetty vaalea lavastus ja paljon siitä tunnelman muutoksesta tulee valojen lisäksi myös puvuista. Ja Sor Angelicassa on käytetty paljon vahvoja värejä, pelkistettyjä muotoja ja tavallaan sille sellaista niin kuin luotua omaa vahvaa maailmaa siihen luostariympäristöön. Ja sitten Lamico Fritzissä on kepeämpää, valoisampaa, romanttista, käytetty sellaisia niin kuin kukkakuvioita tuomassa sitä sellaista herkkyyttä ja romanttisuutta siihen maailmaan. Ja sitten kuitenkin just näillä kukkakuvioilla myös Lamico Fritz ja Angelica yhdistyy hiukan. Tavallaan mun mielestä aina just se kokonaisuus on tärkein ja sillänsä ne kaikki osaset on siellä sellaisia, jotka pelaa yhteen. Mutta jos joku asu näistä olisi sellainen rakas tai tärkeä, niin se on varmasti toi Lazia Principessa Sor Angelicassa, koska se on iso dramaattinen kohtaus, joka muuttaa sitä tunnelmaa vahvasti ja muuttaa tarinan kulkua. Ja silloin myös se, että saa sillä puvulla auttaa sitä tarinan kulun muuttumista, on mielestäni hienoa. Ja sen kanssa on myös tehty kovasti töitä, että siitä on saatu sellainen näyttävä ja tunnelmaa muuttava asu.